Tämän neuvonpidon käyttö tuntuu mielekkäältä esimerkiksi kouluissa ja sen verran vähän taustaa siinä, että Imatran kaupungeissa niin opettajat tekee lapset puheeksi -menetelmällä näitä vanhempain varttikeskusteluja kaikille ekaluokkalaisille ja seiskaluokkalaisille. Ja aika tasaiseen tahtiin siellä sitten tulee tarvetta tämmöiseen neuvonpitoon, joka käydään tällä oppilashuoltopalaverin pohjalta. Eli siellä ne rakenteet on olemassa, mutta se on aika puhtaasti neuvonpitopohjainen. Eli vanhempien kanssa suunnitellaan, että ketä kouluhenkilökuntaa tai lähipiiriä niihin osallistuu. Pääsääntöisesti kuraattori toimii siinä niin kuin sihteerinä ja siinä, mitä sitten päätetään, mitä tehdään, ne kirjataan ja sitten lopuksi vielä käydään läpi, että kuka mitäkin tekee ja käydään, kun ja sovitaan seuraavaa käyntiä, niin sovitaan vielä se, että onko siinä palaverissa joku sellainen ihminen, jota ei enää tarvita siinä tulevassa kokouksessa. Että näin ollen, niin ne alkuun voi olla aika isojakin, mutta ne pikkuhiljaa, kun asiat etenee, niin se ryhmä pienenee ja myöskin oppilas huomaa, että asiat menee oikeaan suuntaan. Tyypillisimpiä asioita, mitä koulun neuvonpidossa on, niin on tämmöiset niin kuin koululintsaamiset, niihin liittyvät ongelmat. Tai sitten voi olla jotain ihan tällaisia häirikkötekijöitä, mihin halutaan sitten puuttua. Että lähinnä tällaisia. Minun kokemukset tästä neuvonpidosta koulumaailman puolelta niin on erittäin hyviä sillä tavalla, että siinä on vanhemmat tulee kuulluksi ja he voivat itse niin kuin määritellä tai ovat siinä mukana sitten niin kuin päättämässä asioita. Opettajat ja kuraattori kokevat, että tämä on hyviä työkaluja ja sitten se, että asia ei jää yhden ihmisen vastuulle, vaan sitä vastuuta voidaan jakaa. Ja sitten se, että nämä on hyvin konkreettisia asioita, mitä siinä sitten päätetään. No tämä on se, mitä on hankala mitata, mutta se, että asiakastyytyväisyys on hyvää. Ja tällaiset kouluhäiriköinnit on Imatran päässä vähentyneet ihan huomattavasti. Ja se tapa, että koulu pystyy jo huolehtimaan ja hoitamaan tämmöiset pienet neuvonpidot jo itse, että ei tarvitse esimerkiksi minua sinne enää pyytää, että se jo toimii sillä tavalla hyvin. Se on mennyt rakenteeseen. Kun alkujaan kerron se, että on ollut selvittämässä tämmöisiä isojen verkostopalavereiden raunioilla sitten, että miten tätä voi järkevästi vie eteenpäin. Mut kutsuttiin sitten tämmöiseen isoon verkostopalaveriin, jossa oli 13 viranomaista paikalla, eli sosiaalitoimi ja koulutoimi riiteli keskenään, että mitä tässä pitäisi tehdä. Ja mikä oli aika niin kuin osuvaa, niin asiakkaita ei ollut siellä ollenkaan tässä kyseessä. Ja asia ei edennyt puoleen eikä toiseen. Ja mulle jäi sitten se keissi siinä hoidettavaksi ja sovittiin, että ajetaan alas se verkostopalaveri ja että sanottaa äitiin yhteyttä tai huoltajiin yhteyttä. Ja lähdettiin sitten miettimään ihan uudella tavalla, että miten niin kuin lähdetään eteenpäin. Tämä poika itse halusi tulla kouluun ja nyt lähdettiin neuvonpitoon vetää sillä tavalla, että ensimmäiseen neuvonpitoon tuli vanhemmat, opettaja, kuraattori ja rehtori ja tämä oppilas. Ja siinä sovittiin sillä tavalla, että pidetään tämmöisiä välineuvonpitoja joka ikinen päivä. Ja sillä tavalla se alkoi sillä, että oppilas ja opettaja ja minä suunniteltiin se päivä, mitä pojalta odotetaan ja sitten päivällä katsotaan, miten, onko tehtävät tehty ja näin päin pois. Ja sitten perjantaina oli varsinainen neuvonpito, missä oli rehtori, oli huoltajat mukana ja katsottiin, miten se viikko meni ja jokaiselle tehtiin se oma vastuu, mitä voidaan tehdä. Ja koulu suostui siihen, että se sai niin kuin lähteä puolipäiväisenä vetämään sitä koulua ja tavoitteena oli, että pikkuhiljaa lähdetään lisäämään sitä koulussa vietettyä aikaa ja niin lähdettiin kursimaan sitä sillä tavalla, että päivittäin nähtiin sitä ja pikkuhiljaa mentiin eteenpäin ja perjantaina sitten oli sitten kooste ja sitten seuraavan viikon tavoitteet tehtiin, jaettiin ne työt ja pikkuhiljaa kävi sillä tavalla, että se poika rauhoittui ja rupesi tekemään tehtäviä, kurssit meni läpi ja keväällä sitten äiti laittoi mulle viestiä, että kun itse jäi vuorotteluvapaalle, että poika on 16 numeroa nostanut oppiaineissa ja pääsee luokaltaan. Ja kiitteli, että koulu hoiti hyvin homman. Ja siinä oli opettaja erittäin hyvin mukana.